Joo, hyvät ystävät. Tervetuloa tänne Sananvapauden kahvilaan. Tämän illan aiheemme meillä on media ja sota. Sytykkeenhän tälle tilaisuudelle antoi tämä Ukrainan sota ja siitä käytävä julkinen keskustelu. Niin kauan kuin sotia on käyty, niin niistähän on myös kerrottu. Kertojia on yleensä olleet sotaa käyvät osapuolet, poliitikot ja moniääninen media nykyisin. Tuohon liitetään myöskin tämä sana hybridisota, jota varmaan joudumme avaamaan tässä keskustelussa, mitä se oikeasti tarkoittaa. No kaikilla kertojillahan on omaa totuutensa. Ja meidän kansalaisten ajatteluahan pyritään aina ohjaamaan haluttuun suuntaan, ja suuntia on useita. Eli mihin kadun mies ja nainen voivat uskoa? Muun muassa näistä asioista keskustelemme tänään. Me olemme tänne saaneet arvolautaisen paneelin, ja paneelissa istuu tässä vieressä professori eversti Pekka Visuri. Esa Ylikoski on siinä seuraava TKL-päällikkö, Kansan Radioliiton puheenjohtaja Esa Ylikoski. Ja sitten toiminnanjohtaja Laura Lodenius Rauhanliitosta. Tärkeä liitto tällä hetkellä. Sitten toimittaja Reijo Lindroos Yleisradiosta. Ja sitten asiamies Juha Rekola Journalistiliitosta. Tervetuloa kaikki. Tervetuloa myös yleisö. Sitten kun tuo paneeli saadaan tässä käyntiin, niin teillä on mahdollisuus esittää lyhkäisiä, teräviä kysymyksiä. Joko voi kohdistaa jollekin panelisteille tai yleisesti. Meidän sananvapautta täällä rajoittaa ainoastaan vain aika. Käymme ensin palastelemme tätä Ukrainan sotaa ja siihen liittyvää tilannetta. Ja sitten paneelin loppupuolella paneudumme tähän Suomessa käytävään NATO-keskusteluun ja siihen liittyvään tietysti Suomen turvallisuuspolitiikkaan. Mehän olemme Sananvapauden kahvila. Tämä on muuten meillä jo 23. vuosi, kun Sananvapauden kahviloita pidetään. Niin illan aiheemmekin myös liittyy sananvapauteen ja samalla nuo ehkä Ranskan veriset tapahtumat myöskin ovat vielä mielessämme, niin mä haluaisin ihan tähän alkuun semmoisen pienen kysymyksen, jonka asettaisin Journalistoliiton Juha Rekolalle. Voisitko ihan lyhyesti määritellä, mitä on sananvapaus ja mitkä ovat sen rajat? Tähän minä vielä liittäisin semmoisen ajatuksen, että onko sananvapauden rajoilla mitään, sananvapaudella mitään rajoja vai onko se ääretön ja rajaton kuin avaruus, joka alkaa alkuräjähdyksestä ja päättyy mustaan aukkoon. Mutta yritän lyhyesti tämä täsmentää, mistä on kysymys. No jos ihan tiivistää, niin sananvapaus kai se on ilmaistu niin, että kullakin yksilöllä on oikeus mielipiteeseen ja sen ilmaisemiseen. Kenenkään sitä ennalta estämättä ja rajoittamatta tarkoittaa sitä, että on oikeus mielipiteeseen ja on oikeus sanoa se tavalla tai toisella, eikä ole ennakkosensuuria. Okei, no oikeastaan tähän kiitos. Kysyisin sitten, kun puhuit niin journalisteista, jotka tekee sitä päivittäin työtä, niin Reijo Lindroos, niin Yleisradio lähettää ääntä ja kuvaa ja yhtä aikaa vielä eri mobiileissa. Se on vahva sanoma. Miten siellä valitaan ääni ja kuva, jotka tulee minun televisioon tänä iltana, kun iltauutisia katselen? Miten ne valitaan? Sananvapaus mielessä tietysti niitä tilanteita ei ole kauhean usein, mutta esimerkiksi tässä Ranskan terroriteossahan me jouduttiin pitkälti pohtimaan, mitä näytetään. Ja siihen liittyen heräsi paljon kysymyksiä. Ensinnäkin me ei julkaistu sitä videota, jossa tämä poliisi telotettiin kadulla. Meillä oli nämä kuvat olemassa, kun nämä kaksi terroristia siitä poistui ja haavoittunut poliisi ammuttiin päähän.
kadulla, sitä ei näytetty. Me ei näytetä myöskään näitä Charlie Hebdoon pilapiirroksia pilapiirroksina sinällään, mutta me tietenkin näytetään lehden kansi ja todetaan, että tämän tyyppistä materiaalia lehti on julkaissut ja se on todennäköinen syy, miksi juuri siihen toimitukseen iskettiin. Mutta me ei tietoisesti, samalla lailla oli näiden Tanskan pilapiirrosten suhteen, että me ei irrallisesti näytetty niitä pilapiirroksia sellaisenaan, mutta me julkaistiin ne siinä kontekstissa, että katsoja ymmärtää, että näistä kuvista oli kysymys Tanskassa aikanaan ja näistä kuvista oli kysymys myöskin Pariisissa. Kuvavalintaan joudutaan puuttuun usein ja se on nimenomaan siis tämmöisen raan kuvallisen materiaalin käyttöön, jota me ei ruutuihin tuoda, vaan joudutaan itse siitä kärsimään ja saamaan traumoja, kun niitä katsotaan. Niitä löytyy myös Irakista, Syyriasta, panttivankien telotukset ja niin edelleen, mutta me ei Suomessa niitä näytetä. Ja sama linja on myöskin muilla eurooppalaisilla ja uskoisin amerikkalaisillakin yhtiöillä, että tällaista silmitöntä väkivaltaa me katsojat siltä säästetään. Kiitos. Pekka Visuri halusi kommentoida. Joo, ei oikeastaan mitään vastaan, vaan lisäyksenä hiukan, että juuri sananvapauden yksi hyvä määrittely on, siis rajoista on se, että se ei saisi tuottaa vahinkoa. Sen määrittely on tietysti jo sitten vähän vaikeampaa, mutta laajasti ottaen vahinkoa syntyy, jos sitä vaikka seuraa sota. Ja tämmöisiäkin tapauksia on ollut, vaikka kuinka paljon. Entäs sitten yksilösuoja? Jos kamerat seuraavat liikenneonnettomuudessa loukkaantunutta, joka makaa paareilla, niin minusta se on tärkeää sananvapauden väärinkäyttöä. Siis nämä on niitä sellaisia rajoja, jotka yleisesti hyväksytään. Ja sen takia ei ole ollenkaan itsestään selvää, että hillitön sananvapaus on ollenkaan hyvä tilanne. Joo, kiitos. Jos mä saan ihan lyhyesti kommentin lisätä tuohon Pekka Visurin kommenttiin. Me on jouduttu näihin tilanteisiin esimerkiksi koulusurmien yhteydessä, kun on kiire uutisoida asioista, mennään paikalle. Siellä on ihmisiä shokissa ja shokkitilaan usein liittyy se, että he mielellään kertovat hyvin analyyttisesti, mitä on tapahtunut. Sitten jos me ajetaan sen ulos, niin kuin tapahtui esimerkiksi tässä Jyväskylän rekkaonnettomuudessa, siellä sairaalan edustalla yksi tämmöinen shokissa oleva ihminen antoi lausuntoja. Se oli ennen näitä koulusurmajuttuja, niin sitten jälkeenpäin hän totesi, että hän ei olisi koskaan pitänyt sitä antaa ja teitte väärin, kun ajoitte sen haastattelun ulos. Ja me on sen jälkeen erittäin tarkasti varottu shokissa olevien ihmisen haastattelua. Tai jos haastatellaan, niin ei ajeta sitä ulos lähetyksessä. Haastatellaan ikään kuin tiedonsaanti mielessä. Vielä haluaisin kysyä onko Ukrainan tilanne aiheuttanut jotakin Yleisradiossa, jossa sitten mitkä direktiivit on voimassa? Kyllä siinä mielessä, että se käytäntö, mikä on sekä Venäjällä että myöskin Ukrainassa näiden sodan uhrien näyttämisessä on ihan toinen kuin meillä. Että siellä näytetään hyvin raakaa kuvaa propaganda mielessä puolin ja toisin ja me näiden rakujen kuvien näyttämistä vältetään. Kiitos. No mennäänpä eteenpäin. Niin. Esa Yrikoski. Niin, tuli mieleen tästä ammattijournalistien etiikasta, että siihen toki kuuluu näiden rajojen lisäksi myöskin muita puolia, esimerkiksi tämä kriittinen journalismi, eli ikään kuin velvoite kriittiseen journalismiin, ja silloin tullaan tietysti myöskin suhteessa tähän sananvapauden rajoihin kysymykseen siihen, että miten ammattijournalistin työnantaja asettaa rajoituksia. Ja tässä tuli esimerkiksi Yleisradion politiikassa, ohjelmapolitiikassa, joka nojaakin parlamentaariseen määrittelyyn taustalla. Mutta sen lisäksi meillä on myöskin ammattijournalisteja muun median palveluksessa, varsinkin printtimedian palveluksessa. Puhutaan isoista maakuntalehdistä tai Helsingin Sanomista tai Helsingin Uutisista tai vastaavista. Ja silloin herää kysymys siitä, että kuinka paljon tämä omistaja asettaa sananvapauden rajoituksia näille ammattijournalisteille. Ja niitä rajoituksia tulee sekä kaupallisista paineista että mahdollisesti myös poliittisista paineista. Esimerkiksi
jos iso lehti julistaa, että sen linjana on NATO-jäsenyyden edistäminen ja, tai muu vastaava, niin, niin silloin tietysti herää tämä kysymys, että minkälaisia rajoituksia se mahdollisesti asettaa sitten niille ammattijournalisteille, jos niistä puhutaan. Onneksi meillä on myöskin sitten muuta journalismia, tai muuta journalismia ja kanavia ja tiedotuskanavia, pelkästään nämä isot mediat. Joo, kiitos. No, lyhyt kommentti. No, sano kova. Ihan tähän edelliseen puheeseen vaan tuli mieleen. Mä ihan muutama päivä sitten luin, en muista enää kenen kirjoitus, saattoi olla 70-luvulta, puhuttiin toimittajien sananvapaudesta ja siinä se kirjoittaja käänsi sen niin päin, että toimittajalla ei käytännössä ole, tai siis ei voi puhua sananvapaudesta, vaan on julkaisuvapaus, jolloin se tarkoitti sitä, että työnantaja määrittelee sen, mitä toimittaja voi sanoa. Koska toimittajahan voisi kirjoittaa käytännössä mitä vaan ja lehti menee konkurssiin ja pois. Tämä on mun mielestä aika tavallaan tärkeä puoli toimittajien sanomalla. Okay. Joo, kiitos. Haluaako Laura olla nyt tuossa? Koko kierros. Mun täytyy sanoa, että ehkä nyt kun rauhanaktiivinen katsoo tätä sekä niin tätä uutisointia Syyriasta tai Ukrainasta, että ehkä mä nyt koen tällä hetkellä vähän niin kuin haasteellisemmaksi sen, että meillä on aika paljon tämmöisiä itejournalisteja ja sitten meillä on vähän itetutkijoitakin, että se mikä on tuonut tavallaan uuden niin kuin aspektin on se, että kun on internet ja sosiaalinen media, niin meillä on valtavan paljon semmoista niin kuin uutisointia ja tiedonlevitystä, jota ei suinkaan tee ihmiset, jotka on koskaan puhuttamista journalistien eettisistä säännöistä. Samoin kuin tutkimuksen näköisesti julkaistaan kaikenlaista, jolla ei ole mitään tekemistä tutkimuksen kanssa, niin tavallaan kun ne menee sekaantuu, siis tavallaan journalismi ja tämmöinen niin kuin erilainen uutisten välitys, jota ei ehkä tehdä minkään ammattitaidon perusteella tai tutkimus, joka ei ole tutkimusta, niin ihmisille tulee vaikeaksi erottaa näitä. Tämä, niin kuin tällä hetkellä mä koen tämän vielä suuremmaksi haasteeksi kuin sen, että miettiä sitä, että onko joku iso mediatalo omistaja, se joka nyt sanelee sen. Tavallaan aika monet tietää sitten kuitenkin, että meillä on iso mediatalo, joka on NATO-myönteinen. Että se ei ole tavallaan semmoista salasta asiaa, mutta sen sijaan se, että sä osaat arvioida jonkun netissä julkaistun niin kuin uutisen tai tutkimuksen oikeellisuutta, niin se vaatii jo tavalliselta ihmiseltä aika paljon. Eli joku taito. Jos jatkan kommenttien sarjaa, niin tähän se on selvää, että kullakin julkaisulla ja kustantajalla on oma politiikkansa ja kustannuspolitiikkansa. Jos seuraa esimerkiksi Ukrainan sotaa tai Venäjän tilannetta suomalaista iltapäivälehdistä pelkästään, niin saa aika toisenlaisen kuvan kuin seuraamalla jotain esimerkiksi Yleisradion lähetyksiä monipuolisesti. Mutta se monipuolisuus on juuri siinä monimuotoisuudessa. Jos haluaa seurata tarkkaan jotakin asiaa, niin kannattaa seurata useampaa eri tiedotusvälinettä luonnollisesti. Mä lisäisin tähän vielä sen aspektin. Pari vuotta sitten julkaistiin yksi eurooppalainen tutkimus, johon Suomessa osallistui Jyväskylän yliopisto sananvapausaspektista vertailuja eri maista. Tämä Suomen osuus päätyi sellaiseen johtopäätökseen, että meillä on sen verran kunnossa sananvapausasiat suhteessa muuhun maailmaan ja lainsäädäntö, että suurin uhka sananvapaudelle median uhka sananvapaudelle Suomessa on toimitusten pienenevät journalistiset resurssit ja se, että toimitusten sisällä journalistien toiminnan vapaus on hyvin rajoitettu. Tarkoittaa sitä, että aika pitkälle keskustoimituksesta sanellaan se, että millä tavalla oli kysymys ulkomaankirjeenvaihtajista tai uloslähtevistä reporttereista. Ne näkökulma ja jutut niin kuin jo ennakolta määritellään aika pitkälle. Että aika harvoin enää tapahtuu niin, että toimituksesta lähetetään toimittaja ulos ja sanotaan, että mene ja katso mitä tuolla tapahtuu ja tulee ja raportoi siitä, vaan lähetetään tai haastattelulausunto, jossa tämän tyyppiset haastattelevat sanovat tuota ja tätä. Ja nämä tällaiset, siis journalismin sisäiset ja resurssikysymykset, määriteltiin sananvapauden kannalta
suurimmiksi uhkiksi Suomessa, mikä oli, en välttämättä pidä sitä niin kuin 100% totuutena, mutta hyvin mielenkiintoinen näkökulma ainakin. Joo. Hypätään tuonne median puolelle nyt pikkusen ja katsellaan, että mitä siellä on näkyvillä. Ja kysyisin teiltä panelisteilta, että mikä on tämä hybridisota? Kyllä mun mielestä hybridisota on perinteistä informaatiosotaa, että sitä on ollut iät ajat, jos puhutaan Iitun tiltusta ja tuntemattomasta sotilaasta, niin eikö sekin ollut jonkinlaista hybridisotaa, mitä sieltä... Tähän on lisätty tämmöinen informaatiosota, tämä hybridisota. No joo, se on nyt kehittynyt tietysti vähän niin kuin laajempaan muotoon siitä, mutta kyllähän periaatteessa kyse on informaatiosodasta ja tietyllä lailla siitä, että annetaan disinformaatiota, eli sellaista tietoa, jolla pyritään vaikuttamaan poliittiseen kokonaisuuteen. Eli esitellään asiat, ne asiat, jotka ovat esittäjälle myönteisiä, ja unohdetaan ne asiat, jotka ovat kielteisiä, tai jotka saattaisi herättää kielteisiä mieleyhtymiä. Itse vierastan kovasti tätä tämmöistä termiä siitä syystä, että niin kauan kuin sotia on käyty, niin siellä on aina käytetty kaikkia menetelmiä, jotka ovat siihen tilanteeseen sopivia. Riippuen tietenkin tilanteesta, niin kuin tuossa tuli ilmi, niin kylmä sota oli jättiläismäinen hybridisota. Siinä käytettiin yleensä kaikkia muita keinoja, paitsi suurvallat keskenään eivät uskaltaneet lähteä aseita käyttämään. Mutta sen sijaan nämä kaikki muut vaikuttamiskeinot olivat tehokkaassa käytössä ja on niitä ollut sen jälkeenkin. Jos otetaan vaikkapa Jugoslavian hajoamissodat ja vielä viimeisenä kaikkein kovin kärjistys Kosovon sota, niin siellä oli ihan täsmälleen samanlaisia ilmiöitä kuin tällä hetkellä keskustella. Ainoa mikä on uutta on se, että on tullut mediakenttä toisenlaiseksi ja sitten on erilaisia vaikutuskanavia, sosiaalinen media, plus sitten erilaisten nopeiden tiedotusvälineiden, internetin ja vastaavien käyttö laajassa mitassa. Ja sen takia tämä kamppailu mielikuvista on tässä ihan keskeisellä sijalla. Minkälainen mielikuva annetaan toiminnoista? Mutta kun tuossa vilahti myöskin nämä talouspakotteet, niin nehän nyt on kansainvälisen politiikan klassisia voimapolitiikan keinoja, siis talous. Taloudellinen painostaminen, saarto ja muut tämmöiset, että se ei ole missään tapauksessa mikään uusi. Esa Rikos. Joo, no tuossa tulikin se, että tämä sosiaalinen media on tuonut niinku uuden piirteen ja kanavia tähän sotapropagandaan ja viholliskuvien luomiseen tai muulla tavalla asiasta tiedottamiseen. Varmasti se on tuonut myöskin niitä monipuolistamisen näkökulmia, mitkä kaikki ei välttämättä tule, sanotaanko, valtamediassa, eli printtimediassa tai aina Yleisradiossakaan. Ja siinä varmasti sitten on sellaisia, jotka ansaitsee kritiikkiä enemmän, mutta paljon myöskin niitä piirteitä, että sieltä tulee sitten sitä moniäänisyyttä sosiaalisen median kautta. Mutta nykyaikaisen sotapropagandaan tai hybridisodan käyntiin kuuluu myöskin viholliskuvien luominen ihan selvästi, että niin kuin se on kuulunut ennenkin, että kysymys on nyt sitten siitä, että millä kriittisellä otteella niin kuin suomalainen valtamedia suhtautuu tähän. Ja mun väite nyt tässä yhteydessä on se, että poikkeuksena esimerkiksi kylmän sodan aikaan selvästi niin kuin valtamedia toimii oman tietyn blogin näkökulmasta, eli se ei välttämättä niin kuin aseta kriittiseen tarkasteluun valtiojohdon omaksumaa linjaa, eli pääministerin ja puolustusministerin edustamaa linjaa, jonka mukaan kuitenkin yhdysvaltalaiset maajoukot harjoittelee Lapissa talviolosuhteita tai on valtava laivastoharjoitus Itämerellä, niin kuin sanottiin tuossa, tai Pertti Salonen sanoi vähätellessään tätä ilmasotaharjoitusta, tai sitten myöskin, että amerikkalaiset lentokoneet ollaan tuomassa Suomen alueelle harjoittelemaan, että tällaistähän ei ollut Kekkosen aikana niin sanotusti, mutta myöskin se, että tämä valtamedia mielestäni on ottanut aika selvästi sellaisen yksipuolisen asenteen kuitenkin. Toki tässä niin kuin
suuressa juoksussa. Toki tässä Ukrainan sodan käynnissä esimerkiksi Yle-radion puolelta on paljon tehty myöskin hyvää työtä, mutta tämä nyt niin kuin kuitenkin tuommoisena yleisjuttuna, eli hybridisodan käyntiin se ei tapahdu vain pelkästään niin kuin sanotaan trollien toimesta sosiaalisessa mediassa, vaan minun mielestäni suomalainen valtamedia, erityisesti iltapäivälehdet, sanomakonserni, olkoonpa hyvin, että monet lukijat tietää, että se ajaa NATOa, mutta se on kuitenkin, se käyttää sitä 100-vuotista perinnettä, jonka Helsingin Sanomat on luonut, ja mun mielestä se on tietyllä tavalla epäeettistä. Tässä mielessä siis tämä heitin mukaan tässä, että hybridisodan käyntiin voi ajatella osallistuva myöskin suomalainen valtamedia. Kiitos. Juha Rekolalla. Meillähän on esimerkkejä esimerkiksi siitä, että Yhdysvaltain ulkoministeri on YK:n puhujapöntöstä esittänyt aikanaan muiden kriisien yhteydessä väitteitä joukkotuhoaseiden esiintymisestä, jotka on myöhemmin osoittautuneet vähemmän tosiksi kuin mitä moni valtavirran median edustaja silloin esitti. En mä nyt sano, että hybridisodan käynti tai propaganda ja propagandasota on tässä nyt yhdenkään osapuolen yksinoikeutta. Mutta se, mitä tässä sanottiin sitä, että siis sosiaalisen median keinot ja ilmestyminen on merkinnyt sitä, että on hirveän paljon helpompi saada levitettyä myös virheellistä ja valheellista ja varmasti keksittyä tietoa, ja sitten on käytetty, täällä mainittiin trollisanat, käytetään erinäköisiä konsteja, jotka eivät ole uusia, mutta on uusia ainoastaan tämän sosiaalisen median kanavan. Mitä tähän nyt yleisarvioon suomalaisesta mediasta, niin kyllä mä sanoisin, että suomalaiset journalistit, jotka raportoivat paikan päältä tai työkseen Ukrainan tilanteesta, niin on kyllä maailman mitassa katsottuna harvinaisia ammattitaitoisia ja eettisesti korkeatasoisia, että kyllä siellä on aika lailla tarkistetaan sitä faktaa. Laura Lodeinen, sinun seuraava. No, tässä tavallaan tullaankin siihen asian ytimeen, että mua nuorempi ikäpolvi aika harvoin tilaa Hesaria kotiinsa, ne katsoo Yleäkin vaan yhdellä silmällä. Sen sijaan ne lukee uutisensa Facebookin ja Twitterin ja muiden Instagramien kuvien kautta. Se on kyllä useasti niin, että se on jonkun valtamedian tekemä uutinen, joka on levitetty. Mutta että tavallaan se heidän jokapäiväinen tiedonsaanti on aika useasti tämän tavallaan uuden tavallaan levityskanavan kautta hankittua. Joten se, että jos tämä yleisö sanoo, että kaikki tietää, että Twitterissä on levitetty, ei pidä paikkaansa, niin se ei siis ole mitenkään kauheasti yleisesti vastaa esimerkiksi mun nuorten ystävien ja kollegoiden maailmaa, vaan heille se on aivan niin kuin sitä samaa uutisvirtaa kuin lukea Hesaria tai Metrolehteä tai jotakin. Että tavallaan se on, että he suhtautuu niihin sillä lailla. Ja se, mikä tekee tämän niin kuin mutkikkaaksi mun mielestä on nykyisin se, että mähän tiedän, että Pekka Visurin kaltaiset tutkijat suhtautuu vakavasti siihen, mitä he julkistavat tutkimuksena omissa nimissänsä. Ja jopa semmoiset tutkijat, jotka on mun kanssa eri mieltä tietyistä asioista, niin ei epää tutkimukseen mitään semmoista, joka on niinku arveluttavaa. Mutta se, mitä voi näyttää nykypäivänä tehdä, on se, että sä linkkaat Facebookissa uutisen, joka ihan sä itse tavallaan rehellisesti tiedät, että se on jotain ihan höpöhöpöä. Ja sä et edes kommentoi sitä, mutta se tulee tavallaan sun sivulle, sun tuttaville. Mutta sä et tavallaan toimittajana tai tutkijana ota itse varsinaisesti vastuuta siitä, mutta sä levität sen uutisen. Ja mun mielestä tavallisilla ihmisillä on aika vaikea silloin, jos se on arvostettu tutkija X tai arvostettu toimittaja B, joka levittää sitä uutista, niin se on vähän vaikea ihmisten, jotka ei todella jokapäiväisesti seuraa, niin tietää, että tämä on oikeasti joltain semmoiselta uutistoimistolta, joka ei ole edes toimisto, tai että joo, tämä on tämmöinen, joka ei ole levinnyt maailmalla. Lisäisin, kun sananvapauden kahvilassa ollaan, niin sen näkökulman, joka liittyy tietysti
moneen asiaan Venäjän sisällä, niin että varsinkin viime vuosina, mutta kyllä myös paljon aikaisemminkin jo Putinin valtakauden aikana, riippumattoman median ja kansalaisjärjestöjen toiminnalle on asetettu huomattavia esteitä. Ja tänä päivänä riippumatonta mediaa, varsinkaan televisiossa, ei Venäjällä juuri löydy. Internetin ja joidenkin oppositiolehtien kautta pystyy saamaan, ja joitain radioasemia, ja on siellä vielä Dodge TV Suomeen. Mutta riippumaton, varsinkin riippumaton tutkiva journalismi on tehty niin vaikeaksi, että se on todella ahtaalla. Viime marraskuussa olin Moskovassa näistä asioista puhumassa, ja siellä kun Venäjän historiassa vielä on sellainenkin yksityiskohta tässä viime vuosikymmeninä, että siellä on, olisiko nyt jo 300 toimittajaa, vähänkään epäselvissä olosuhteissa, jotkut todistetusti murhattuja, kuten Anna Politkovskaja ja jotkut onnettomuuksissa ja joissain muissa, niin 300 toimittajaa menettänyt henkensä ja syyllisiä ei tunnuta saavan selville juuri millään, niin Etyjin, Euroopan turva- ja yhteistyöjärjestön lehdistövapausvaltuutettu, esitti kysymyksen, että tapettiinko kaikki nämä toimittajat, jotta saataisiin tilaa näille propagandisteille, jotka nykypäivänä Venäjän mediassa valtaa pitävät. Tämä oli tietysti kärjistetty kysymys, mutta riippumaton journalismi ja kansalaisjärjestöjen tilanteen ahtaus on ihan fakta ja vaikuttaa tietysti myös niin kannatuslukemiin kuin moneen muuhunkin asiaan. Eikö Helsingin Sanomilla ole kaksi lehteä, Moskovassa ja Pietarissa? Niin tuosta, kun sananvapaudesta on kysymys, niin tämähän nyt on aivan perinteinen ongelma. Jos sota aletaan käydä, niin sananvapaus kyllä katoaa ja otteet kovenevat, totalitarismi on hallitsema. En tiedä ainoatakaan poikkeusta tällaiseen Suomi mukaan luettu, niin kyllä se näin tietenkin menee. Eikä tämä ole mikään kannanotto siihen, että pitääkö olla talouspakotteita vai ei, vaan että jos asetetaan talouspakotteita, ne ovat tyypillistä voimapolitiikkaa ja silloin kansa yhdistyy puolustuskannalle ja otetaan käyttöön viime kädessä säännöstelyjä. Jos ajatellaan Venäjän perinnettä, niin siellä voisi sanoa joka päivä, joka perheessä on melkein vielä muistot 70 vuoden takaa, jolloin Neuvostoliitto joutui Saksan hyökkäyksen kohteeksi. Toisessa maailmansodassa Neuvostoliitossa kuoli noin 27 miljoonaa ihmistä. Ne ovat siis niin käsittämättömän suuria lukuja sen sodan johdosta. Ja sotilaita noin 11 miljoonaa. Että kun on tällainen historia takana ja kokemus, mitä kaikkea on kestetty, niin eihän nämä asiat, mitkä tällä hetkellä on meneillään, niin siellä koeta oikeastaan missään tapauksessa vielä kovin uhkaaviksi, mutta jos tästä mennään pahempaan suuntaan, niin sitten ollaan tyypillisessä sotatilanteessa. Nythän ei ole itse asiassa sotaa julistettu missään. Ei edes Ukrainassa ole virallisesti sotatila käynnissä, niin nämä kuuluu tähän tämmöisen kärjistyvän konfliktin tilanteeseen, että yleensä kansa yhdistyy johtajiensa taakse. Täytyy tapahtua jotakin aivan mullistavaa ennen kuin siellä alkaa kapina. Esimerkiksi Venäjällä alkoi kapina, kun oli 3 vuotta käyty maailmansotaa ensimmäisen maailmansodan huonosti mennessä. Vasta sitten kaadettiin keisari. Toisessa maailmansodassa ei kaadettu Stalinia edes koko sodan aikana. Ja siellä oli sentään, kuten jo mainitsin, niin valtavat tuhot ja valtavat tappiot. Anteeksi, saisiko yleisön opettaa sitä yleensä? No tässä juuri olin sanomassa, että tässä vaiheessa niin haluaisin, että sieltä jostain takaakin tulisi kysymyksiä. Onko meillä mikrofonia siellä päin? Ei ole. Sano no, kovalla äänellä. No minulla on tupla kersantin ääni kysymys. No hyvä. Tuohon Pekkovisorin tarinaan Itä- ja Länsi-tarinasta, niin, ja monet kun esittävät kysymyksiä, että mitä Putin oikein haluaa. Ja nähdään sitten koko ajan, että no nämä on kaksi tarinaa. On tämä läntinen tarina ja Moskovan tarina. Mutta se mitä Putin on korostanut alusta lähtien, ja jo aikaisemmin Korpa, ja niin poispäin, oli se, että
he asettuivat vastustamaan ajatusta, että tulee yksinapainen maailma. Sen jälkeen, kun Neuvostoliitto hajotti Varsovan liiton ja odotti, että Naton kohdalla olisi tehty jotain vastaavaa, niin ei tehty. Ja kun sitten Neuvostoliitto rupesi vetämään joukkojaan pois tältä itäiseltä vyöhykkeeltä Varsovan liiton alueelta, niin silloin väitettiin, että Korpa oli sopinut Koolivaikeiden kanssa, että Nato ei tule enää itäänpäin. No nyt täällä Suomessa kysytään, no mutta ei ole tällaista paakaa olemassa. Ei ole kukaan nähnyt sellaista paperia, jossa se olisi todettu. No Venäjällä uskotaan, että tällainen suullinen sopimus kuitenkin oli olemassa. Toinen asia on se, että Venäjä ei halua eikä ole pyrkimässä kaksinapaiseen maailmaan, joka oli Varsovan liitto, Nato, USA, Neuvostoliitto, vaan se on koko ajan puhunut moninapaisesta maailmasta. Jos olette lukeneet tämän uuden sotilasdoktriinin 29 sivua venäjän kielellä, niin siinä tosin todetaan heti, että ensimmäisenä uhka on Nato. Mutta sitten aletaan luettelemaan, että maailman asioita ei voida ratkaista vain ottamatta huomioon Venäjän kantaa, ottamatta huomioon Kiinan kantaa, Intia, Brasilia ja niin edelleen. Siis puhutaan moninapaisesta maasta. Ja tämä on minun ymmärtääkseni se varsinainen Putinin todellinen ja Venäjän todellinen pyrkimys. Sitten sen verran haluaisin vielä tähän hybridisotajuttuun. Se näyttää tosiaan, että kun suomalaista mediota katsoo, että sitä käydään vaan Moskovasta ja Moskovan trollit hoitavat sitä. Mutta meillä täällä, niin tämähän oli vain sana vapautta, jos esimerkkinä. Kun Hesari julkaisi esimerkiksi Heikki Talvitien erittäin hyvän asiallisen asiantuntevan jutun tästä Ukrainan tilanteesta ja Venäjästä, niin Hesarin trollit nimimerkkien suojassa aloittivat hirvittävän hyökkäyksen Talvitietä vastaan ja sitten seuraavassa vaiheessa vielä Alafuso, joka haukutti siitä, että sehän on venäläisen emigrantin poika ja miten tuon niminen mies voi olla yleensä Suomen edustaja jossain EUn elimissä. Siis tämähän on se tämän ajan. Minusta Pekka hyvin kuvasi sitä, mutta siis siinä on vielä nämä muut tekijät, ja tietysti historiassa voidaan palata Kievin kauteen niin poistaan. Mutta kiitos. Otetaan vielä seuraava kysymys. Ylen toimittajalle kysyisin tällaista, että pari viikkoa sitten Viktor Musenko, joka on ilmeisesti asevoimien kommentteja tai jotain vastaavaa Ukrainassa, kertoi kanava viidellä. Mä suomensin tästä. Tää löytyy YouTubesta, kun laittaa Musenko. Ja vaikka aikarajaukseksi viikko tai viikko suunnilleen kaksi tämä löytyy. Eli meillä on Ukrainan kanava 5, televisiokanava. Eli meillä on nyt todisteet vain yksittäisistä Venäjän kansalaisista ja armeijan jäsenistä, jotka ovat liittyneet laittomiin aseellisiin ryhmittymiin. Kerron myös, että Ukrainan armeija ei taistele tällä hetkellä Venäjän armeijan tavallisten yksiköiden kanssa. Missä oli Ylen uutisointi tällaisesta? Hyvä kysymys. Joo, en pysty nyt tältä istuvaa sanoa, että onko siitä ollut, että onko siitä ollut vai eikö siitä ole ollut. Ei ole. Käsittämätöntä. Sen sijaan oli joukkoa siinä, mitä pääministeri totesi, että he taistelivat venäläisiä joukkoja vastaan. Siitä kyllä uutisoi. Joo. Kuka selittää? Mä voin selittää se, mitä mä tiedän nyt tästä näistä joukoista noin ylipäänsä. En mä tätä yksittäistä lausuntoa nyt ehkä sinällään kommentoi. Mä tapasin tuon Etyjin pääsihteerin tuolla Münchenissä ihan semmoista taustatilaisuudessa, hän totesi, että ei tästä mitään juttuja tehdä julkisuuteen, mutta mitä tulee näihin joukkoihin ja venäläisjoukkoihin ja kalustoihin ja niin edelleen, sanoo, että sehän on fakta, että sieltä kalustoa kulkee puolin ja toisin Ukrainasta, Ukrainan puolelta, Ukrainan puolelle ja Venäjältä separatistien puolelle. He totesivat, että ne on kalustoa, jossa ei ole mitään kansallisuustunnuksia, mutta mitä porukkaa siellä panssarin
tai mihin se kuljetusauton sisällä on, niin sitähän he ei pysty mitenkään toteamaan. Kun tämmöinen asia esillä, niin tämä on kyllä mulle hyvin tuttu kysymys. Ja totean vaan, että entinen oppilaani ja kollegani Ala Fuusop joutui tästäkin hirveän ryöpytyksen kohteeksi viime keväänä, kun hän sanoi täsmälleen sen, mikä oli EU:n tiedustelun kanta, että heidän tietääkseen Itä-Ukrainassa ei taistele Venäjän joukkoja. Siellä on yksittäisiä sotilaita, saattaa olla, ja kaikkea tällaista, mutta ei ole. Ja kalusto on varmasti kulkenut, mutta ei meidän kannata siihen lähteä nyt keskustelemaan, koska kalustoa kulkee kaikkien rajojen kautta koko ajan sotatilanteessa. Ja anteeksi, se, anteeksi niin. Vielä, mun pakko sanoa, että siis Yle ja Hesarihan uutisoi aivan niin kuin Venäjä olisi hyökännyt. Ja jos täällä kommentteja sanoo tällä tavalla, niin mikä tämä on? Siis kaikki Ylen ja Hesarin uutisointi perustuu ajatukselle, että Venäjä on hyökännyt. No, saako tuohon juuri sanoa sen, että viimeisen vuoden aikana Kiovasta on tullut niin monen näköistä mielipidettä, että riippuu täsmälleen Savon sanojasta, samoin kuin sieltä Itä-Ukrainan puolelta, että niihin ei kannata tämmöisessä sotatilanteessa niin hirveästi panna muuten painoa, mutta todellisuudessahan kävi niin silloin helmikuun lopussa viime vuonna, että Ukrainan armeija, se mitä he yleensä oli, ei se mikään huono joukko oli ja se oli hyvin varustettu, oli kuitenkin monessa suhteessa, niin se vain yksinkertaisesti hajosi, koska se oli vahvasti Janukovitsin kannattajien miehittämä johtopaikat. Suuri osa oli nimenomaan venäjänkielisiltä alueilta saaneet ajoa Neuvostoliiton aikana monet koulutuksen. Ja he olivat omaksuneet hyvin tällaisen, voisi sanoa, neuvostohenkisen ajattelutavan, mikä oli vallitsevana siellä armeijassa. Ja nyt kun tuli hallitus, joka ensi työkseen ilmoitti tietystä toimista, että he putsaavat koko armeijan ja venäjän kieltä ei tästä lähtien saa virallisesti käyttää, joka muuten tänään on toistettu uudestaan, niin monet tietenkin upseerit tekivät jo heti omat johtopäätöksensä ja lähtivät kävelemään. Ja kun uusi hallitus julisti liikekannallepanon, niin ei sinne juuri ketään tullut. Ja näin ollen se sota alkoi luisua erilaisten vapaaehtoisryhmittymien ja aktivistien varaan, erityisesti tämän tyyppisiä yksityisarmeijoita, kuten oikealla sektorilla oli omansa ja niin edelleen. Ja tästä on seurannut se, että varsinaisesti asevoimien johtoa ei ollut olemassakaan, vaan on ollut hyvin hajanainen johtojärjestelmä. Siellä on sisäasiainministeriö virallisesti johtaa tätä terrorismin vastaista operaatiota, niin kuin sitä liitetään siellä. Niin näin on ymmärrettävä, että monet upseerit ovat täsmälleen eri mieltä siitä, mitä pitäisi tehdä ja mitä pitäisi jättää tekemättä. Mutta olennaista oli se, että Naton päämajassa vallinneen tilannekuvan mukaan Venäjä ei joukoillaan osallistu tähän sotaan. Eli se perusväite, jossa on ilmoitettu tuhansia, jopa kymmeniä tuhansia venäläisten taistelemista, Ukrainassa ei ainakaan Naton päämajan mukaan pidä paikkaa. Otetaan tuolla, oli tuolla takana jo ajat sitten, oli joku käsi pystyssä. Joo, ole siellä. Siellä, ole hyvä. Minä vai? Niin. No niin, yes, kiitos. Kovalla äänellä. Mä yritän puhua kovalla äänellä, jos täällä ei mikrofonia ei ole. Ja jos, no mä en tiedä, kyllähän täällä koimmatkin ulkopoliittiset asiantuntijat yrittää 3 pointtia heittää, niin ehkä minäkin kokeilen moista. Ensimmäinen pointti on TTIP ja kauppapolitiikkakysymys, joka minusta kannattaa tähän myös muistaa. Siis EU:n ja Yhdysvaltojen väliset transatlanttiset kauppasopimusneuvottelut minä kytken mielessäni tähän Ukrainan kriisiin tavallaan toisena rintamana, jossa tämmöistä tällä hetkellä niin kuin isoa lännen ja sitten toisaalta Venäjän kenties Kiinan akselilla tapahtuvaa jonkunlaista kauppasodan käyntiä ehkä käydään. Eli mä ajattelen, että nämä TTIP-sopimusneuvottelut osaltaan kuvastaa sitä, missä tilanteessa tällä hetkellä meillä mennään. Et länsi yrittää kovasti niin kuin säilyttää hegemonisen asemansa kauppapolitiikassa, ja mä ajattelen, että myös osa tästä Ukrainan kriisistä liittyy tähän, eli esimerkiksi Venäjän vastaan asetut kauppapakotteet tuntuu minusta tältä. Sitten toinen asia, mihin mä puuttuisin, on kysymys NSA-valvonnasta. Mehän ollaan siitä paljon keskusteltu viime aikoina. Ja havaitsin tuossa, kun kävin kesällä konferenssimatkalla Venäjällä, että sielläpä yllättäen siis paikalliset venäläiset
ihmiset oli tämän NSA-asian hahmottaneet aika niin kuin selkeästi siten, että Googlen tuotteita ei käytetä ja he käyttää siellä mielellään näitä paikallisia, valtiollisia, venäläisiä Yandexia, V-kontakteja ja vastaavia. V-kontaktihan on sikäli niin kuin Facebook ja Yandex on tavallaan Googlen kaltainen hakukone. On kiinnostavaa, miten tämä NSA-uutisointi on vaikuttanut siihen, että siellä on siirrytty käyttämään valtiollisia tämmöisiä sosiaalisia medioita ja muita, jotka tietenkin on valvottuja. Venäjällähän on oma valvontakoneistonsa, jota ne kehittää koko ajan. Ja sitten kolmas asia, minkä mä nostaisin tähän esiin, kun kuitenkin median roolista puhutaan, on se, että meillä aika vähän, me ollaan tavallaan paljon puhuttu nyt tässäkin taas siitä, miten meillä Suomessa uutisointi on aika kapeaa. Ja minäkin ajattelen, että se on voimakkaasti puolueellista, etenkin Helsingin Sanomien tai Ylen linja tuntuu olevan sillä tavalla, että ei niin kuin minun mielestäni näitä kriisejä ei käsitellä kokonaisuutena, ei isolla perspektiivillä eikä niin kuin, silleen niin kuin pitkältä aikaväliltä. Ja muistuttaisin kuitenkin näin Työväenliikkeen kirjastossa, että mielestäni Työväenlehdistön tila tänä päivänä on huolestuttava ja tässä osaltaan myöskin se näkyy, kun meillä ei ole jotenkin sillä tavalla voimakasta Työväenlehdistöä kuin joskus oli, joka meilläkin Suomessa kykenisi esittämään toisenlaisia näkökulmia, jotka ei olisi Moskovan näkökulma, vaan oma itsenäinen ja tavallaan niin kuin monipuolisesti kehitetty näkökulma. Lisäksi mä esittäisin lopuksi panelisteille kysymyksen. Kiinasta on puhuttu mielestäni aika vähän, mutta miten te näette nyt niin kuin Kiinan roolin tässä Ukrainan tilanteessa? Sillä kai nyt kuitenkin on jotain intressejä silläkin maalla, vaikka se on ollut aika hissuksiin tässä koko tilanteessa. Joo, kiitos. Ja otetaan tästä vielä ja sitten niin panelistit saa vastata näihin kysymyksiin. No, meillä on lyhyesti nyt tästä muutama asia käsitelty. Niin, kun puhutaan itsestäänselvyytenä siitä, että venäläiset kansakuntana kokoontuu, kun on sotatila lainausmerkeissä, niin hallinnon taakse. Ja nyt sitten sivuttiin sitä median sananvapautta, julkaisuvapautta, mistä mainitsin. Ja nyt tässä tulee selkeästi esille se Ylen rooli, kun Ylenhän ei pitäisi edustaa, yleensä Ylen pitäisi edustaa niin kuin kansakunta on meidän oma verovaroin tuettu radio, tai siis kanava. Ja silti selkeästi tuntuu mielipiteidenkin mukaan täällä, että Yle edustaa ihan samaa näkökulmaa kuin kaikki Helsingin Sanomat ja muut. Niin mulla tulee mieleen se, että mistä mä oon miettinyt, että mistä se johtuu tällainen niin kuin yksipuolinen uutisointi. Voidaanko me olla varmoja siitä, että meidänkin ympärillä ei ole muodostunut jonkinlainen sotatila, puhutaan hybridisodasta ja kaikesta, jolloin niin kuin ollaankin kääntymässä sellaisen yksimieliseen yksisuuntaiseen uutisointiin Venäjää vastaan. Kuka haluaa kommentoida? No, mä voin aloittaa tästä ja tullaan sitten. Niin kyllähän tämä valvonta tietysti näiden tai siis sähköisen liikenteen valvonta on tietysti tietynlainen osa myös tätä, ihan hyvä, että sekin nostettiin tässä esiin. Mutta tässä tähän viimeiseen kysymykseen sanoisin kyllä, että kyllähän tässä minä näin selvästi tietynlaisen niin kuin yleisen poliittisen pyrkimyksen natottaa Suomea läntisen sotilasliiton jäseneksi tähän ikään kuin arvoyhteisön näkökulmasta ja koen sen ongelmalliseksi, se on turvallisuusvaara Suomelle joka tapauksessa ja voidaan tietysti NATO-asiasta keskustella sitten enemmän. Ja kun tässä olen kehunut Yleisradiota, niin sanotaan näin, että tässä tilaisuudessa on tullut Pekka Visuurilta ja yleisöltäkin ihan niin kuin pätevää kritiikkiä Yleisradion toimintaa kohtaan. Mä näkisin ehkä niin, että tietysti osa tästä, mitä Yleisradiosta tulee, niin se johtuu myös siitä, mitä pääministeri puhuu tai puolustusministeri puhuu. Ja ei me voida tietysti lähteä siitä, että Yleisradio sanoo, että niillä ei ole sananvapautta tai ettei olisi journalistisia perusteita esittää poliittisen johdon niin kuin mielipiteitä. Et siinä mielessä tavallaan mä sanoisin, että ehkä näissä uutiskommenteissa, niin kuin Yleisradiossa on kuitenkin, ja siinä toimitustyössä silti niin kuin parempia puolia, jos verrataan tähän iltapäivälehtien linjaan, taikka Helsingin Sanomien linjaan tai muuhun. Mutta kannattaa varmasti siellä toimituksessa hyvin vakavasti tietysti pohtia, että onko jäänyt jotakin kuitenkin tuomatta esiin tässä suhteessa, että siinä mielessä kiitos munkin puolesta näistä puheenvuoroista. Totta kai tämä sosiaalisen median puoli ja sitten kun itse
olen tässä puhumassa vain omasta puolestani itse asiassa, vaikka olen myöskin Kansanradioliiton puheenjohtaja, niin sanottakoon nyt, että sitten vielä kansalais- ja yhteisömediassa, niin netin lisäksi meillä on olemassa myöskin radio, josta esimerkiksi tästäkin tilaisuudesta on mahdollisuus kuunnella sitten sekä Ääni-Yleisradio-kanavilla että sosiaalisen median kautta, netin kautta. Laura Lodenius, ole hyvä. Joo, täällä on jotenkin semmoinen, oli varsinkin alkupuolella jotenkin semmoinen vähän niin kuin nostalginen henki, että ennen Suomessa oli enemmän sananvapautta ja vapautta ja nyt sitä on vähän vähemmän tai enemmän on johdettua. Ja mä itse tuun sen tyyppisestä rauhanjärjestöstä, joka aikanaan yritti pitää yhteyttä riippumattomaan rauhanliikkeeseen Neuvostoliitossa ja ei saatunut kyllä kauheasti kiitosta niin kuin poliittisen johdon tai mediankaan puolelta siitä. Niin en mä nyt niitä Kekkosen aikoja ja muuta nyt mitenkään kauhean vapauden aikoina muistele omissa mielessäni. Että tämmöistä erilaista sortoa ja valvontaa ja rajoittamista tapahtuu vähän eri muodoissa eri aikoina, mutta ja kansalaisjärjestöjä tietenkin pitää sitä jotenkin vastustaa ja vahtia, mutta mä en niin kuin näe sitä, että meitä nyt rajoitettaisiin enemmän kuin silloin. Tai että ulkopoliittinen johto pitäisi enemmän tiukempassa kontrollissa tänä päivänä kuin silloin, koska kyllä silloinkin yritettiin sitä. Joo, tähän loppuosaan niin haluaisin nyt tässä tämmöinen napakan nostalgisen mato- ja turvallisuuspoliittisen keskustelun. Jos ajatellaan näin, että tällä hetkellä sekä pääministeri Stubb että myöskin puolustusministeri Haglund ovat avoimesti liputtaneet Naton puolesta ja monet muutkin. Samanaikaisesti Hornetit nousee taivaalle ja ulisee siellä. Välttämättömme kansalaiset ei aina tiedetä minkä takia, mutta kyllä se vähän pelottaa. Niin tähän heittäisin tämmöisen peruskysymyksen Suomen turvallisuuspolitiikasta, että no kumpi on Suomelle suurempi turvallisuuspoliittinen uhka? Mennä NATOon tai pysyä kaikkien liittoutumien ulkopuolella ja hoitaa oma puolustus ihan itse. Jos mä aloitan, kun mulla on tää kädessä, niin ei jää viimeistä sanaa muuta kuin puheenjohtajalle varmaankin, tai yleisölle, Suomen kansalle toivottavasti, mutta kyllähän tätä NATO-jäsenyyttä on Suomessa niin kuin ajettu erinäisten rolliarmeijoiden toimesta sekä medioiden ulkopuolelta käsimedioissa, että varmaan jossain määrin medioiden, valtamedioiden sisälläkin. Että sellainen näytelmähän tässä on ollut menossa, mutta että kuitenkin kansa on ollut kuitenkin uppiniskaista ja kärkkyistä. Ja se on tältä osin hyvä. Kyllä pitäisin, niin kuin mä viittasin siihen, että yhdysvaltalaiset harjoittelee sekä maalla, merellä että ilmassa Suomen alueen. Mä pidän sitä turvallisuusuhkana johtuen just siitä, että tässä nyt kyllä voi olla sodan vaara, joka on niin kuin muiden aiheuttama, ei se, että Suomen ja Venäjän välinen konflikti olisi tässä nyt kaiken näiden konfliktien keskellä niin kuin syttymässä, mutta että se, että Suomi tulisi vedettyä mukaan jopa aseelliseen konfliktiin Venäjän kanssa sen takia, että sitten ne komentokeskukset on kaukana jopa Atlantin takana. Eli tämä vanha sanonta, että onko ystävät lähellä mieluummin kuin kaukana. Niin poispäin. No ei tarvitse tässä nyt ystäviä ja vihollisia sen enempää, vaan ajatella yksinkertaisesti, että sellaisen sotilasliittoon, jonka komennot annetaan Atlantin takaa tai kaukana meistä, niin se on vaarallinen, koska me voidaan joutua muiden aiheuttamaan sotaa. Ja tästähän on siinä mielessä esimerkki kyllä, että teknisesti se on eri asia, oliko se hyvä tai huono asia, mutta että niin kuin muut aika pitkälle kuitenkin päätti ja painosti, että Suomi on nyt kauppasodassa Venäjää vastaan, että tästähän itsekin tuli kirjoitettua 20 vuotta sitten, että EU-jäsenyys saattaa johtaa siihen, että Suomi ajautuu kauppasotaan Venäjän kanssa. Muiden aiheuttaman ongelma on esimerkiksi Ukrainan alueella aiheutuvien ongelmien takia, että tässä suhteessa niin näin toteutuu ja se on sitten tietysti eri asia, että toiset pitää sitä ihan helkkarin hyvänä, että näin on, mutta mun mielestä kyllä se nyt on sittenkin huono,
huono asia myös tämä tilanne. Mutta se oli vain esimerkkinä siitä, että vaikka muodollisesti sanotaan, että Suomi voi sanoutua irti, niin ei Suomi välttämättä pysty estämään aseellista konfliktia, johon se ajautuisi tämän sotilasliiton jäsenyyden takia. Laura Lodenius, ole hyvä. Yksi probleema tietenkin vähän tämmöisessä globalisoituneessa maailmassa on se, että on monia asioita, johon ei nyt sotia, mutta johon me tavallaan ajaudutaan ja jotka vaikuttaa meihin, haluttiin me sitten tai ei, siksi että me ollaan riippuvaisia monilla tavalla muista valtioista ja ympäristöstä ja monista asioista. Mutta itse mä näen tämän NATO-kysymyksen niin kun siinä mielessä, ensinnäkin suomalaiset on musta aika sinnikkäästi, mä en edes sanoisi kärttyisyyttään vaan tai itsepäisyyttään, vaan ihan realistisista syistä enemmistö edelleenkin on sitä mieltä, että NATOon ei kannata liittyä. Ja ne luvut, prosenttiluvut on ollut siis viimeiset 20-30 vuotta aika samoja. Se on ne ihmeet, vaikka tapahtuu joku suuri konflikti, niin siltikin se heilahdus on aika pieni niissä. Joten kaikki semmoinen vähättely, että nyt tämä kasvaa, tämä NATO-kannatus ja näin, niin se itse asiassa varsinaisesti, kun katsoo sitä niitä tutkimustuloksia, niin ne on aika stabiilia se suomalaisten kanta tässä. Ja ottaa huomioon, minkälainen vyörytys on ollut, niin se on aika ihmeellistä itse asiassa, että sanotaan näin. Mä itse kuulun niihin, jotka pitää NATO aika turhana organisaationa ja tätä vouhkaamista aika turhana, koska siis NATO ei ole se dynaaminen sotavoima, joka iskee aina heti, jos jossain tapahtuu. Kun te katsotte maailman konflikteja, niin NATO on niissä aika harvassa. Jos tapahtuu joku kriisi, niin ei Yhdysvallat heti ensitöksi ajattele, että käytetään tämän NATOa hyökätäksemme tänne, vaan ne soittaa kavereillensa, jotka just silloin sattuu olemaan heidän niin kuin ystävälistalla, ja sitten ne kokoaa semmoisen oman koalition ja menee sinne. Et NATO ei ole tavallaan se, mitä nykyisin edes käytetään dynaamisena työrukkasena mun mielestä. Ja sen takia mä en niin kuin kuulu niihin, jotka en käytä joka päivästä rauhantyön agendaani siihen, että mä miettisin NATOa kauheasti. Mutta mä pidän sitä turhana, siis sitä ei tarvita mihinkään. Ja se olisi pitänyt lakkauttaa samaan aikaan kuin Varsovan liitto mun mielestä. Ja sitten Reijo Lindroos, tämä NATO-kysymys edelleen jatkuu. Toivon, että voin esittää oman näkemyksen, eikä yleisään niin kantaa tämä, koska yleisään kantaa ei ole olemassa. Tuolla Münchenissä oli mielenkiintoinen tilanne, kun NATOn pääsihteeri Jens Stoltenbergiltä kysyttiin, että miksi NATO ei aseista Ukrainaa? Tällä hetkellä aseita Ukrainaan, niin Stoltenberg sanoi suoraan, että ei NATOlla ole mitään aseita. Että aseet on jäsenvaltioilla ja ainoastaan jäsenvaltiot voi tehdä päätöksiä, että lähettävätkö he aseita Ukrainaan vai ei. Eli Yhdysvallat, Saksa, Ranska, Britannia ja niin edelleen. Se on selvä, että NATO-kysymys on tietysti nyt noussut esiin. Se nousi Ruotsissa näiden sukellusvenejahtikysymysten osalla ja se on noussut Ukrainan tilanteen myötä uudelleen esiin. Mutta mä oon myöskin aika yllättynyt siitä, että näissä mielipidekannanotoissa, ne tietysti tehdään aika pienillä otoksilla ja kuinka luotettavia loppujen lopuksi on, niin NATOn kannatus Suomessa on nyt viimeisen tiedon mukaan jotain 23% luokkaa. Se, että Stubb on sitten voimakkaasti todennut, että NATO-kysymys pitää ottaa seuraavan hallituksen ohjelmaan ja niin edelleen, se 23% on, sekin on kuitenkin enemmän kuin 17, jota Gallup lupaa kokoomukselle tällä hetkellä, että hän laskee siitä, että se tulee se 6% sitten, jos kaikki NATOa kannattavat äänestäisi kokoomusta. Juha Rekola ja sitten Pekka Visuri. No, journalistiliitollakaan ei ole kantaa NATOon. Mulla on siellä välttämättä hirveän kaukana Lauran näkemyksestä. Tässä nämä mun henkilökohtaiset näkemykset. Mutta siis jos ajattelee nyt Suomen suhtautumista NATOon, niin kyllähän meillä näyttää olevan ihan hupaisa keskustelu käynnissä poliittisessa johdossa. Puolustusministeri, pääministeri esittävät yhdenkaltaista kantaa ja toimivatkin ja puhuvat sen puolesta ja sitten ulkoministeri ja tasavallan presidentti vähän toisenlaisella painotuksella liikkeellä. Ja käytiinhän tässä pieni julkinen henkilökohtaisten näkemysten keskustelun tuomioon ja Stubbin välillä pari päivää sitten. Ja niin edespäin. Minusta median tehtävä on raportoida siitä ja tuoda näitä esiin ja kaivaa niitä ja esittää
mahdollisimman monipuolisesti niitä näkemyksiä. Mä en osaa sanoa, mitä suomalainen media tai mitä suomalainen toimittajakunta, jos pistettäisiin äänestys, niin äänestäisi ja ajattelisi Natosta. Se ei välttämättä ensimmäisen vastaan tulevan urheilutoimittajan näkemys Natosta ei ole välttämättä niin kuin se ratkaiseva juttu, mutta niin kuin jos yhteiskunnan eliittiä tai median eliittiä ajattelee, niin se näkemys tietysti tulee esille paljon, paljon voimallisemmin toimituspolitiikassa ja tämmöisissä asioissa ei varmaankaan ole salaisuus tällekään yleisölle, mitä esimerkiksi Helsingin Sanomien turvallisuuspoliittinen toimittaja ajattelee NATO-kysymyksestä. Se on lienee tullut selväksi. Mutta keskustelua pitäisi käydä myös median palstoilla ja toivottavasti se olisi mahdollisimman avointa ja analyyttistä. Pekka Visuri. Kiitos. En myöskään edusta onneksi mitään yhtään mitään muuta kuin itseäni, mutta sen verran voin kuitenkin omista kollegoista sanoa, joita tunnen entisiä ja nykyisiä siinä mielessä, että monet ovat hyvinkin päteviä turvallisuuspolitiikan tuntijoita ja tehneet monenlaista tutkimusta, niin ei siellä ole missään tapauksessa mitään erityistä kokeneimmassa joukossa minkäänlaista NATO-innostusta. Tämä ihan vaan noin lyhyesti. Ja kuulun itse tähän kokeneimpaan joukkoon. Mutta tässä on kaksi asiaa. Mä en niin lähde NATOa vastaan taistelemaan. Se ei liiku siitä mihinkään, eikä siitä ole kysymys. Vaan kysymys on siitä, että mikä on Suomen turvallisuuspoliittinen linja. Ja siinä suhteessa olen hyvin tyytyväinen ollut näiden tasavallan presidenttien kannanottoihin alkaen Mannerheimista ja päätyen nyt virassa olevaan presidenttiin. Että kyllä he ovat tätä jatkuvuutta edustaneet ja heillä on ollut pakko pohtia tätä vakavastikin tätä kysymystä. Ja on ollut hyvin suuri etu siitä kireinä aikoina silloin, kun kylmä sota oli pahimmillaan, että Euroopassa oli puolueettomia ja sitoutumattomia liittoutumattomia maita. Miten ne kulloinkin sanotaan, Etykin piirissä oli N+N-ryhmä ja Suomi kuului Ruotsin, Sveitsin ja Itävallan ohella tähän erittäin arvostettuun ryhmään, joka välitti tarvittaessa kireissä tilanteessa suurvaltojen välillä ja muodosti erittäin laajan sellaisen puolueettomien maiden ryhmittymän sotilasliittojen välille silloin, kun oli tosi kireät ajat ja joukkoja oli taisteluvalmiudessa monta kertaa enemmän kuin nyt osataan edes muistaakaan. Eli tällä on merkitystä ja Suomen toimintavapaus on säilyttämisen arvoinen välisi ja se, että Suomi vaikuttaisi rauhoittavasti Itämeren tilanteeseen. Itämeri on meille kuitenkin erittäin tärkeä alue ja siinä oli juuri tämmöisen aktiivisen politiikan paikka jatkuvasti. Sama koskee tietysti pohjoisempia alueita, mutta Itämeri ennen kaikkea. Eli ei näistä lähtökohdista niin ole nähdäkseni mitään syytä lähteä kiristämään tilannetta Pohjolassa ja Suomen suhteessa naapureihin, vaan yrittää säilyttää pikemminkin tämä hyväksi havaittu turvallinen linja niin pitkään kuin mahdollista. On selvää, että tästä on erimielisyyksiä ja voidaan keskustella pitkäänkin siitä, että onko menty jo liian pitkälle tiettyihin sidonnaisuuksiin, mutta siinä tarvittaisiin sitten seuraava tilaisuus. Se on niin laaja kysymys, mutta välttäisin kaikenlaisia sidonnaisuuksia ja asettumista jonkun Atlantin takoisin suurvallan etuvartioksi Venäjää vastaan. Se on kyllä hyvin epävarma. Haluaisin vielä tähän pienen jatkokysymyksen. Pitäisikö Suomen enempi hoitaa sitten kahdenvälisiä suhteita Venäjän kanssa, vaikka ollaan EU-jäsen? Totta kai Suomen pitää säilyttää kahdenväliset suhteet Venäjään. Ja nähdäkseni tasavallan presidentti ja suurin osa puolueistakin on vahvasti tätä mieltä. Suomi on EU-jäsen ja se on sillä selvä. Suomi on myöskin Pohjoismaa, mutta Suomi kuuluu tähän Euroopan arvostettuihin
sotilaallisesti liittoutumattomien maiden ryhmää, ja siinä ryhmässä on kyllä hyvä olla.